Ja me jatkamme jälleen nyt aiheella, joka lienee teille ainakin useimmille jonkin verran tuttu. Kuulin juuri, että tämä aihe, eli mistä aion teille nyt puhua, niin se on täällä tullut radiossa. Eli kysymys on, liittyy Jerusalemin temppeliin, liittyy myös tiettyihin rabbien profetoihin. Nyt profetioihin. Kun mä puhun rabbien profetioista, niin oikeastaan voisi käyttää ennustuksia, sillä jos sanomme, että profetia on Jumalan ennalta kirjoittama historia, niin kaikki, mikä on se ulkopuolelta jo Raamattuun kirjoitettu, niin se on pikemminkin ennustusta. Mutta kun hämmästyttävällä tavalla ennustus käy toteen, niin silloin voi uskoa, että kysymyksessä täytyy olla taivaallinen ilmoitus. Täytyy muistaa, että Jumala on myös käyttänyt omaa kansansa koko Raamatun kirjoittamisessa käytännöllisesti. Niin miksi hän ei sitten käyttäisi omaa kansansa niihin aikoihin, kun kristikunta oli kääntänyt juutalaisille jo selkänsä, käyttäisi myös omaa kansansa tahtonsa ilmaisemisen välikappaleena. Teille on siis, tai ainakin monelle teistä tuttu, tällainen termi kuin Juuda Ben Samuelin profetia. Kuinka moni teistä on tietoinen siitä? Aika. Lukenut on, okei. Nyt teen teille tällaisen analyysin tästä, ja ennen kaikkea, miten tämä profetia sellaisenaan liittyy myös tähän nykyiseen aikaan, ja miten se liittyy ortodoksijuutalaisuuteen, miten se liittyy temppelihankkeeseen, sillä kaikki nämä asiat ovat kontekstissa, siis yhteydessä toisiinsa. Juuda ben Samuel kuoli vuonna 1217, siis 800 vuotta sitten. Kuolin vuotenaan hän sai profetian ilmoituksen, jonka juutalaiset tavan mukaan tallensivat Misnaan, eli heidän tällä rabbinistiseen historian kirjoituksensa. Ben Samuel oli hyvin tunnettu ja tunnustettu Maimonideksen ohella tuohon aikaan juutalaisena rabbina ja kirjoitusten selittäjänä. Ja hänen tämä profetiansa tai ennustuksensa koski Jerusalemia 10 riemuvuosisyklin ajan. Riemuvuodet ja sapattivuodet liittyvät toisiinsa. Sapattivuosi on siis 7 vuotta. Ja 7 sapattivuotta peräkkäin on 49 vuotta. Ja 50. vuosi on riemuvuosi. Ja nämä kaikki löytyvät raamatullisesta tai Jumalan antamista säädöksistä jo vanhan testamentin aikana. Niihin liittyy sekä aikamääritelmiä että määräyksiä niiden noudattamisesta ja vielä lisäksi myös tuomioita niiden noudattamatta jättämisestä. Nämä kaikki asiat liittyvät riemuvuosiin. Niitä ei ole milloinkaan raamatusta purettu ja tietyllä tällaisella profetaalisella syklillä niin näitä voidaan seurata ja katsella, miten ne ovat vuosisatojen, oikeastaan vuosituhansien aikana toimineet. Noin 7 vuoden välein ihmiskuntaa, siis tunnettua ihmiskuntaa, on kohdannut tietynlaiset katastrofit, noususuhdanteet, laskusuhdanteet, ja ne liittyvät lähes aukottomasti juutalaisten riemuvuosiin. Se on jännittävää, kun vertailee sekulaarin maailman tapahtumia siihen, mitä Jumala on säätänyt jo vuosituhansia sitten. Tämä ben Samuelin profetia käsitti yksityiskohtaisesti vain Jerusalemia. 10 riemuvuosisyklin, siis 500 vuoden jakson aikana. Ja hän mainitsi siinä, että osmanit tulevat hallitsemaan Jerusalemia tuon 400 vuoden jakson ajan. Osmanit, eli nykyiset tai sen jälkeiset ottomaanit, Turkin imperiumi, ei ollut ben Samuelin aikana, siis 1200-luvulla, suinkaan mikään valtatekijä.
Se oli yksi noin 20 islamilaisesta klaanista ja heimosta, jotka pyrkivät valtaan ja pitivät pientä osaa kalifaatteina ja hallussaan. Ei ollut siis minkäänlaista näköalaa siihen, että juuri osmanit voisivat olla joskus se tietynlainen maailman valta, jonka te näitte jo tuossa eilisessä Israel historian mappikoosteessa, joka hallitsi siis lopulta osaa keskistä Itä-Eurooppaa ja Etelä-Eurooppaa ja Pohjois-Afrikkaa ja Lähi- ja Keski-Itää. Mutta näin kuitenkin Bin Samuel näki 300 vuotta, tasan 300 vuotta aikaisemmin. Eli vuonna 1517 ottomaanit olivat nousseet jo valta-asemaan. Ja juuri tuona vuonna he ottivat haltuunsa Jerusalemin, siis vuonna 1517. He ajoivat sieltä pois Itä-Rooman keisarikunnan, eli Byzantin viimeisetkin sotilaat ja hallitsijat, ja ottivat tuon kaupungin haltuunsa. Näin siis tämä Bin Samuelin profetian lähtöasetelma oli asetettu vuoteen 1517. Hänen sitä itse tietenkään tietämättä, kun hän oli 300 vuotta aikaisemmin kuollut. Siitä eteenpäin siis ottomaanit hallitsisivat Jerusalemia 400 vuotta, eli 8 riemuvuoden ajan. Ottomaanit olivat itse asiassa ainakin Suleiman Suuri, joka oli heidän ensimmäisiä kalifeja. Hän oli melko suosiollinen myös juutalaisia kohtaan. Hän salli muun muassa heidän perustaa Safedin kaupungin, se on siellä Pohjois-Israelissa. Kun te menette sinne, kannattaa mennä käymään Safedissa, se on todellinen nähtävyys. No, se on toinen asia, mutta kuitenkin he saivat perustaa kaupungin, he saivat myös oikeuksia rakentaa synagogaa ynnä muuta. Siis vuodesta 1517 eteenpäin erilaisten olosuhteiden kautta kuitenkin 400 vuotta eteenpäin olisi tuo ottomaanien hallinta-aika. Tullaan siis vuoteen 1917, jolloin siis ottomaanien hallinta-aika pitäisi päättyä. No mitä tapahtui vuonna 1917? Nyt ollaan siis ihan tällaisessa nykyhistoriassa. Joulukuun alussa liittoutuneet kenraali Edmund Allenbyn johdolla, siis brittikenraalin johdolla, marssivat sisään Jaffa-portista, ilmoittivat, kaupunki on nyt meidän hallussamme, ja viimeisetkin turkkilaiset ajettiin kaupungista pois. 8 riemuvuotta oli siis toteutunut täsmälleen niin kuin Bin Samuel oli ennustanut. Sitten hän mainitsi, että 9. riemuvuoden ajan Jerusalem on oleva ei kenenkään kaupunki, ei muuta. No miten sitten seuraavan 50 vuoden jakso kohteli Jerusalemia? Ensinnäkin tuon ensimmäisen maailmansodan jälkeen välittömästi perustettiin Kansainliitto, siis YK:n edeltäjä, joka myöskin sitten jakoi voittajavaltioille tiettyjä mandaatteja, hallinta-alueita, kunnes aikanaan, tavoitteena oli tietysti, että aikanaan sitten nuo valloitetut alueet itsenäistyisivät ja niistä muodostuisi omia hallinnollisia yksiköitään. Ja brittien osuudeksi jäi tuo alue, jota kutsuttiin Palestiinan mandaatiksi, ilman että siellä olisi milloinkaan ollut palestiinalaista valtiota, vaan kuten eilenkin mainitsin, se oli jo keisari Hadrianuksen vuonna 135 keksimä nimitys tuolle alueelle, josta ajettiin juutalaiset pois, ja nimi tarkoittikin sitten itse asiassa filisteelaisten aluetta. No, heidän tehtäväkseen jäi siis hallinnoida aluetta, johon kuului myös Jerusalem. Se ei ollut mitenkään erityisesti mainittu minään hallinnollisena keskuksena, eikä tietenkään mikään itsenäinen yksikkö, koska se oli toisen mandaattihallinnon alainen. He hallitsivat tätä Palestinan mandaattia 30 vuotta. Vuonna 1947 britit ilmoittivat luopuvansa tästä
oikeudestaan ja olivat kyllästyneet itse asiassa koko kaupungin ja koko alueen jatkuviin riitoihin ja tappeluihin ja jättivät sen päätöksen YK:lle, joka oli perustettu sitten vuonna 1945, niin kuin me kaikki hyvin tiedämme. Ja YK päätti Jerusalemin kohtalosta sen, että seuraavan, siis vuodesta 1947, 10 vuotta eteenpäin, Jerusalem olisi kansainvälinen kaupunki, jossa juutalaiset, arabit ja kristityt saisivat vapaasti elää ja toimia keskenään. Ja tuon 10 vuoden jakson jälkeen Jerusalemin asukkaat pitäisivät kansanäänestyksen, jossa ne määrittelisivät, minkälaisena he näkevät Jerusalemin tulevaisuuden, joko juutalaiskaupunkina, arabikaupunkina tai jatkaisivat edelleen sitä kansainvälisenä kaupunkina. Mikään näistä vaihtoehdosta ei toteutunut, sillä tuli Jordania, ensinnäkin tietysti tämä Israelin vapaussota, jonka seurauksena Jordania valloitti tuon itäisen osan Jerusalemia ja länsirannan ja liitti ne itseensä täysin laittomasti, siis he ei kuulunut Jordanialle ollenkaan. He olivat saaneet itsenäisyytensä niille rajoille, jotka heillä on tänäänkin. Ja Jerusalemin he ottivat haltuunsa, sen itäisen osan ja temppelivuoren, ja ilmoittivat, että tämä on ja pysyy nyt osana Jordaniaa. Sitä ei kukaan tunnustanut, yksikään valtio eikä missään nimessä. Pakistan tunnusti sen, sillä ei ole mitään merkitystä, koska sen koommin YK kuin Arabiliittokaan ei tunnustanut Jordanian oikeutta Jerusalemiin eikä länsirantaankaan. No, näin kuitenkin tapahtui ja jatkui sitten aina vuoteen 1967 saakka. Siis nyt vuodesta 1917, 9. riemuvuosisykli, 50 vuotta, ja tullaan hämmästyttävää kyllä vuoteen 1967, jolloin jälleen tapahtui jotakin merkittävää. Tuli tämä kuuluisa 6 päivän sota, ja 6 päivän sodan eräs seuraus oli se, että Israelin laskuvarojääkärit ajoivat viimeisetkin Jordanian arabilegioonan sotilaat pois Jerusalemista, koko Itä-Jerusalemista. Tuli ylipappi paikalle, puhalsi shofartorveen ja ilmoitti, että me olemme tulleet takaisin, emmekä lähde täältä enää koskaan pois. He olivat ottaneet haltuunsa vanhakaupungin ja ennen kaikkea länsimuurin, temppelivuoren alueen ja itäinen Jerusalem, sen kaupan päälle, öljymäet ja kaikki ne alueet, jotka Raamatussa on mainittu. Me emme lähde täältä enää koskaan pois. Näin bin Samuelin profetian kolmaskin, tuo yhdeksäs riemuvuosisykli oli toteutunut vuodelleen. Siihen saakka Jerusalem ei ollut kenenkään kaupunki, mutta tuon viimeisen syklin päätettyä 67 Israel ilmoitti, että tämä on ja pysyy meidän ikuisena jakamattomana pääkaupunkina. Sillä tuon Samuelin viimeinen 10 vuoden jakso mainitsi näin, että tuon viimeisen jakson aikana Jerusalem on jälleen oleva Israelin valtion pääkaupunki. Tässä kohden voidaan ihan vilpittömästi todeta, että 800 vuotta vanha profetia toteutuneena näin kirjaimellisesti ei voinut olla ihmisestä. Se oli Jumalan ilmoitus, koska se myös toteutui. Ja näin todella asiat sitten tapahtui, ja sen jälkeen tietysti me olemme nähneet valtavan määrän erilaisia sotia ja tapahtumia, jotka liittyvät Jerusalemiin ja ennen kaikkea arabimaailmaan, joka haluaa sitä kuumeisesti itselleen. Hinnalla millä hyvänsä heidän täytyy saada tuo Jerusalem itselleen. Ei Jerusalem ole arabimaailmalle niinkään tärkeä kaupunki. Se, että miksi he sitä sitten haluavat, johtuu vain siitä, että he haluavat
joko tietoisesti tai tiedostamattaan vastustaa kaikkea sitä, mikä liittyy juutalaisuuteen, kristinuskoon ja kristinuskoon ennen kaikkea sen syvimpään olemukseen. Jeesuksen ristin kuolemaan tuolla paikalla ja myöskin siihen, että hän on ilmoittanut Raamatussa palaavansa takaisin tuolle samalle kaupungille Öljymäelle aikain lopussa. Jolloin islam, joka on sielun vihollisen markkinoima elämäntapa, tekee kaikkensa estääkseen Jumalan profetioiden toteutumisen. Mielenkiintoista, että tuo viimeinen 10 vuoden jakso on siis Samuelin ennustuksen mukaan silloin Jerusalem on jälleen Israelin valtion pääkaupunki. Ja tuo viimeinen lause tuossa koko lyhyessä profetiassa mainitsee, ja kun tuo viimeinen 10 vuoden jakso on päättynyt, alkavat Messiaan ajat. Vuodesta 1967, 50 vuotta eteenpäin, tullaan vuoteen 2017. Juutalaisuudessa äärimmäisen tärkeä vuosi, sillä alkoi vuonna 2016 syyskuussa ja päättyi 22. päivä syyskuuta vuosi 5777, joka oli siis myös riemuvuosi. Ja 6. kerran koko juutalaisen kalenterilaskun historiassa vuosiluvussa esiintyy 37 lukua, Jumalan täydellisyyden luku. Tätä taustaa vasten meidän on helpompi ymmärtää, miten äärimmäisen kiinnostuneita ortodoksirabbit ovat olleet tuon ajankohdan lähentymisestä. Nythän siellä eletään vuotta 5778 ja odotetaan Messiaan paluuta hetkenä minä hyvänsä. Nobin Samuel ei maininnut, että välittömästi tuon viimeisen riemuvuosisyklin jälkeen alkavat Messiaan ajat, tai että hän palaa välittömästi sen jälkeen, vaan sen jälkeen alkavat Messiaan ajat, jatkuu se, tai milloin tämä silloin sitten tapahtuu, siihen ei ottanut kantaa. Ja siihen on tietysti helppo sanoa aamen, koska varmasti tiedämme, että jossain vaiheessa Messias palaa tästä eteenpäin olevana ajankohtana. Tähän liittyy nyt jo huomattavasti aikaisemmin, muutamia vuosia sitten, aikaisemmin tällaisia taivaan kappaleisiin kohdistuneita ilmoituksia, profetioita, joihin on etsitty myös raamatullista kontekstia, siis yhteyttä. Vuonna 2014 ja 2015 peräkkäisinä 2 vuotena auringon ja kuun pimennykset osuivat samojen juutalaisten suurten juhlapyhien kohdalle. Ja ne huipentuivat vuonna 2015 syyskuun 29. päivä superverikuu-ilmiöön, joka sitten yhdistettiin Joelin profetiaan. Katso, aurinko pimenee ja kuu muuttuu vereksi ennen kuin tulee Herran päivä, se suuri ja julkinen. Tuolloin 2 vuotta sitten siis kuu todellakin näyttäytyi noin 14% lähempänä kiertoradallaan maata kuin normaalisti. Ja erikoisen suurena ja voimakkaana ja näyttävänä se oli juuri Israelin ja Jerusalemin horisontissa. Ne olivat hyvin, miten sanoisia, sykähdyttävän, jopa peloittavan näköisiä, kun kuu näyttäytyi ja se oli väriltään verenpunainen. Ja kun siihen sitten liitettiin nämä Samuelin profeetiat, niin ei ole mikään ihme, että juutalaisuudessa ollaan todella nyt aktiivisesti odottamassa Messiaan paluuta.
Mutta ennen kuin Messias voi palata, niin täytyy olla rakennettu temppeli temppelivuoren laelle. Tämä liittyy puolestaan Danielin profetiaan, Daniel 9, siitä jae 27, jossa mainitaan, että ruokauhri ja teurasuhri lakkautetaan ennen kuin nämä ahdistuksen ajat alkavat. Ja siihen liittyy myös tällainen profetia Messiasta, että Messias tuhotaan ennen, siis nyt puhutaan, tuo profetia ei tietenkään maininnut tarkalleen ottaen ajankohtaa, mutta koska siihen liittyy tämä uhrausmenetelmä, niin rabbit ymmärsivät ja ymmärtävät edelleenkin, että Messiaan on täytynyt ilmaantua maailmaan ennen toisen temppelin tuhoutumista. Messias tuhotaan, temppeli hävitetään hyökkäävän ruhtinaan toimesta, mainitsin Daniel. Kun minulla oli suuri etuoikeus aikanaan tuntea rovasti Risto Santala, joka on ollut sellainen hengellinen oppi-isä monessakin näihin liittyvässä asiassa, ja arvostin suuresti hänen tietämystään. Hänellä oli sekä äärimmäisen selkeä raamatullinen näköala asioihin, että myös tunsi rabbien ajattelutavan, ja ennen kaikkea sitten kristittynä tunsi myös Raamatun Uuden testamentin ilmoitukset näistä asioista. Hän mainitsi mulle eräässä keskustelussa, että kun kysyin häneltä, että miten rabbit ymmärtävät tämän Danielin vuosiviikkoprofetian, että kyllä he sen ymmärtävät. Hän kertoi sen sanasta sanaan näin, kun he ovat siitä keskustellut, hän tähän keskustellut siis rabbien kanssa, ja todistanut heille, että niin kuin te näette, tässä Messias tuhotaan, ja sen jälkeen tulee aika, jolloin aloitetaan uudelleen vanhatestamentilliset uhritoimitukset, eli ne täytyy sitä ennen lakkauttaa. Niin rabbit myöntävät tai myönsivät ja myöntävät varmasti edelleen, että näin on, mutta me emme tunne, kuka tällainen Messias on voinut olla, joka on ilmaantunut maailmaan ennen toisen temppelin tuhoutumista. Onko teillä tietoa? Meillä on tieto, totta kai. Me tiedämme, että temppeli tuhottiin vuonna 70, 40 vuotta aikaisemmin uhritoimitukset menettivät merkityksensä. Tulee aika siis, jolloin uhritoimitukset aloitetaan uudelleen, ja se täytyy tapahtua ennen kuin Messias palaa. Ja siksi tämän kolmannen temppelin rakennussuunnitelmat ovat äärimmäisen tulen arka puheenaihe tänään Israelissa. Meillä siihen ei kiinnitä mitään huomiota. Se on niitä juutalaisten höpinöitä, ei niihin kannata ottaa sen enempää kantaa. Hengellinen lehdistö ei arvioi ollenkaan näitä asioita siltä kannalta, että ne liittyvät asiat tiivisti toisiinsa. Ne katsovat vain, että juutalaiset pyrkivät loukkaamaan muslimeja halulla rakentaa sinne temppeli. Eivätkä ymmärrä laisinkaan sitä, että tämä liittyy ennaltaan, Jumalan ennalta ilmoittamiin tapahtumiin, eli profetioihin, joiden täytyy vielä toteutua. Ei siksi, että minä sanon niin ja olen sitä mieltä, vaan siksi, että Raamattu kiistatta osoittaa, että tämä tapahtuman sarjan kronologia, sen täytyy mennä näin. Ja siksi nyt tuo temppelihanke, eli uhrialttari, pystytyshanke, on jo siellä äärimmäisen lähellä toteutumista. Viime pääsiäisen jälkeen tuolla Hurvan synagogan edustalla, siis te varmasti tiedätte, missä se on, vanhassa kaupungissa, uudelleen rakennettu synagoga. Sen edessä sinne rakennettiin tällainen pienoisuhrialttari. Ja siellä poltettiin, tai siellä paistettiin kylläkin pääsiäislammas. Mutta se ei ollut uhritoimitus, vaikka sillä pyrittiin näyttämään käytännössä, kuinka helppoa ja yksinkertaista meille on aloittaa uudelleen vanhatestamentilliset uhritoimitukset. Ja sitä tulkittiin juutalaisuudessa, ortodoksijuutalaisuudessa tällä tavoin. Ja se sai puolestaan arabimaailman aivan raivoihinsa. Nyt he häpäisevät Al-Aqsa-moskean ja Kallio-moskean pyhyyttä, kun ne polttavat siellä jotain lampaita tuolla Hurvan synagogan edessä.
Siis heillä on ihan suorastaan sanoa hengellinen katastrofi nähdä ja kuulla puhuttavan siitä, että Kallio tuonne Temppelivuoren laelle pystytään vielä kerran juutalainen uhrialttari, jolla palataan vanhatestamentillisiin uhritoimituksiin. Juutalaiset ei anna periksi ollenkaan. SAS-puolue ja myös toinen puolue, he ovat vaan kieliasemassa Israelin hallituksessa. Jos se irtautuvat hallituksesta, tulee uudet vaalit. Siksi Netanyahun on pidettävä heistä kiinni, ja heidän vaatimuksensa liittyvät nämä uskonnolliset menot ja niiden toteutuminen. Mutta vielä se aika ei ole täynnä, mutta se tulee vielä. Sillä Raamattu mainitsee tästä kolmannesta temppelistä. Nyt en puhu siis Hesekielin luvuissa 40-47, kuvatusta milleniaalisesta temppelistä, siis tuhatvuotisen valtakunnan temppelistä, vaan niin sanotusta vaivan ajan temppelistä, johon riittää käytännössä itse asiassa pelkästään uhrialttari. Tuon täytyy siis toteutua. Rabbit ymmärtävät, että Messias ei voi palata ennen kuin tuolla uhrataan jälleen. Ja tuon uhrin toimitusten perusteella Jumala katsoo jälleen juutalaisen kansan puoleen ja hyväksyy heidät omaksi kansakseen. He ajattelevat asiasta näin. Me tiedämme, että Messias Jeesus Kristus kuoli myös juutalaisten syntien puolesta. Ja siihen ei sitten enää auta ollenkaan, vaikka he uhraisivat ja polttaisivat siellä koko maallisen karjansa. Se ei enää miellytä Jumalaa. Sillä ei ole enää mitään tekemistä. Tulevien uhritoimitusten ja Jumalan hyväksynnän kanssa ei ole enää mitään kontekstia keskenään. Jesaja, ensimmäinen luku, jakeet 10-20. Mua hämmästyttää se, että näitä tähän liittyviä jakeita, siis nyt puhutaan Toorasta ja Tanakista, siis juutalaisten vanhasta testamentista. Siellä löytyy näitä eskatologisia kuvauksia Israelin kansan, Jumalan ja Messiaan suhteesta valtavan paljon. Ja järjestelmällisesti juutalaiset hyppäävät niiden yli. Siksi, että heillä on vielä se hengellinen peite silmillään. Ja he kuvittelevat, että näin, kun he näin toimivat, aloittavat uhritoimitukset, niin Jumala katsoo jälleen heidän puoleensa. Jesaja ilmoitti jo 2700 vuotta sitten, miten Jumala suhtautuu tähän heidän tavoitteensa. Kuulkaa Herran sana, te Sodoman päämiehet, kuuntele Jumalan opetusta sinä Gomorran kansa. Ja nyt hän puhuu siis omaisuuskansalleen Israelille. Mitä merkitsevät minulle teidän runsaat teurasuhrinne, sanoo Herra. Minä olen saanut kyllikseni polttouhripässeistä ja syöttöeläinten rasvasta. Ei minua miellytä mullikoiden, karitsojen eikä pukkien veri. Kun te tulette minun kasvojeni eteen, kuka sitä teiltä vaatii? Minun esipihoni tallaamista. Älkää enää tuoko minulle turhaa ruokauhria. Uhrisavu iljettää minua. En voi enää sietää uutta kuuta, en sapattia, enkä kokousten kuuluttamista, vääryyttä ja juhlakokousta. Minun sieluni vihaa teidän uuden kuun juhlianne ja juhla-aikojanne. Niistä on tullut minulle kuorma, jota olen väsynyt kantamaan. Kun ojennatte kätenne, minä peitän teiltä silmäni. Vaikka kuinka paljon rukoilisitte, minä en kuule, sillä teidän kätenne ovat verta täynnä. Peseytykää, puhdistautukaa, viekää pahat tekonne pois minun silmieni edestä. Lakatkaa tekemästä pahaa, oppikaa tekemään hyvää, tavoitelkaa oikeudenmukaisuutta, ojentakaa sortajaa, hankkikaa orvoille oikeus, ajakaa lesken asiaa. Ei näillä toimenpiteillä, mitä tällä hetkellä juutalaiset tavoittelevat uhraamistensa suhteen, ole enää mitään merkitystä Jumalan kasvojen edessä. Sillä hän uhrasi kalleintaan oman poikansa koko ihmiskunnan syntien edestä 2000 vuotta sitten. Siihen ei voi mitään lisätä, eikä siitä voi mitään ottaa pois.
Ja se koskee myös juutalaisia. Kaikki tämä on luettavissa Raamatusta. Kaikki tämä löytyy Jumalan ennalta ilmoitetusta viestistä. Tätä he eivät halua lukea. Kun Jesaja jatkaa oikeastaan tätä tekstiään luvussa 2, ja siitä ensimmäiset jakeet puhuvat sellaista kieltä, jossa hän katsoo kauaksi tulevaisuuteen, ja tavallaan jatkoksi tälle kaikelle hän mainitsee, että aikojen lopussa on Herran temppelin vuori kohoava ylimpänä kaikista, kukkuloista korkeimpana, ja kaikki kansat virtaavat sinne, siis kaikki kansat. Ne tulevat etsimään opetusta Jaakobin Jumalalta, sillä Sionista lähtee laki, Jerusalemista Herran sana. Ja jotakin valtavaa täytyy siis tapahtua vielä ennen kuin tämä milleniumiin 1000-vuotiseen valtakuntaan liittyvä tapahtumasarja on totta ja on paikallaan. Siihen ei liity enää uudelleen aloitetut uhritoimitukset, sillä ne saavat aikaan vielä sen, että Jumalan viha kääntyy hänen oma kansansa sen syntejä vastaan. Ja he joutuvat vasta silloin, kun he katsovat hänen, jonka ovat lävistäneet, he tunnistavat Messiaan, kun hän palaa fyysisesti öljymäelle. Jeremia 3.1. Siitä jakeet 3.1 ja 3.2 puhuvat tästä uudesta liitosta, siis 2600 vuotta sitten. Ja tämänkin juutalaiset hyppäävät yli. He eivät halua lukea tällaista tekstiä. Katso, päivät tulevat, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En tee sellaista liittoa, jonka tein heidän isiensä kanssa, kun tartuin heidän käteensä ja toin heidät pois Egyptin maasta, ja jonka liittoni he ovat rikkoneet, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni. Tämä uusi liitto, sanayhdistelmä, on juuri se, josta Paavali kirjoitti korintolaisille, ja jonka me yleensä luemme, kun me vietämme ehtoollista. Jeesus itse ilmoitti, tämä on uusi liitto minun veressäni. Eivät juutalaiset halua lukea sellaista. He haluavat odottaa valloittaja Messiasta, joka palaa ja perustaa 1000-vuotisen valtakunnan ja oikean aidon Israelin valtion. Silti meidän tulee siunata tuota kansaa, rukoilla heidän puolestaan, että he löytäisivät Messiaan vielä oikeaan aikaan. Tällaiset tapahtumasarjat, tällaiset yhteydet liittyvät aukottomasti toisiinsa, niin mitä liittyy Bin Samuelin profetiaan, mitä liittyy temppelin uudelleen aloitettavan uhritoimitukseen, ja miten Jumala suhtautuu siihen, ja miten hänen aikanaan itse tekemänsä uusi liitto sitten kumoaa kaiken tämän. Meidän on hyvä ymmärtää näitä asioita, miten rabbit, juutalaiset tänään niihin suhtautuvat ja miten meidän kristittyjen tulee näihin asioihin suhtautua.